vaihdetaan jo. Vaihdetaan. Onpa tosiaan kaunista. Tuli melkein herkistys. Tiedote espanjalaisille kauppaan, että olemme olleet täällä. Kyllä. Mitä me kirjoitamme siihen? Oisiko se? Mikä se on se? Kun aina kirjoittaa, että joku was here. Mitä se olisi? One years was here. Viedäänkö se kaupalle? Joo. Viedäänkö kaikki yhdessä? Joo. Siellä on taidamme saada mennä sisään. Onko täällä näkynyt poikapellejä? Oi kiitos. Ihan tarpeen. Mä tuun just hammaslääkäristä, niin nyt mä kaipaankin vähän tämmöstä. Varmastikaan jää jumiin tähän lumikasaan, kun vaikka leveä kuljetus tulee, niin kuin lastenvaunut, iso koira, iso mäyräkoira. Saako ottaa selfie? Selfie? Mikä se on? Selfie vai pelliä? Ettekö te tiedä mikä se on? Onko se pellie? Mettäkää euro. Euro? Niin. Kyllä voi pillejä taskussa. Hei, minulla on tällainen. Saaks mä? Ole hyvä. Kiitos. Saat myös kyydin. Voit töröitellä siihen. Kiitos. Ole hyvä. Nyt nätisti ja jonotetaan nakkijonossa. Kyllä. Ei saa tapella. Ainakaan. Eikä antaa haukkua. Eikä antaa pataan. Paitsi karkkia. Jos on pata mukana. Onko meillä pata? Ja karkkia mukana. Onko meillä pata? Onko meillä karkkia? Karkkia. Meillä on karkkia. Kenellä on pata? Onko täällä näkynyt toisia pellejä? Ei ole pyramidi tämä. Tämä on kaukana intergalaktisista paikoista. Onko tämä lähellä? Minä en oikein tiedä, kun olen muuttanut vasta Tampereelle. Haluatteko se pellon elää? Me odotamme! Kylläpä helpotti. Hei! Näistä kaverikuvaan pellejä vielä. Sais hauska. Kotikelpon kuvassa pellejä. Aika kiireistä tämä pellen elämä kyllä. Very physical! Nyt sieltä tulee joku. Martti jättää sitten. Nyt tulee. Sieltä tulee siellä pikkupellejä. Pellen alkuja. Harjoittajalla. Olen nähnyt joitakin henkilöitä täällä ja he ovat kovasti meistä pitäneet. No, kotiin sellaisia terveisiä, että olisi kiva, kun sitten kun pääsee täältä pitkältä tällaiselta maakuntamatkalta kotiin, niin olisi kiva, kun olisi jotain hyvää ruokaa odottamassa pöydässä. Se oli hyvä tervehdys. Tiedätkö sinä Kalkusta? Minä kuulin, että siellä pidettiin taannoin sellainen kokous. Mietittiin sitä kaupunginosan nimeä oikein isolla porukalla. Mietittiin, että vaihdetaanko nimeä vai pidetäänkö Kalkkuna. Mutta arvaa mitä? No, Nyt emme edes ole Kalkussa. emmekö?